Se olisi Istrian satamaalisen kisaviikko ja nyt on itse asiassa aika tarkalleen 2 vuorokautta aikaa tuohon kisaan. Ja olen ottanut treenit aika kevyesti nyt, että se oli tarkoituskin, mutta nyt ehkä vähän ekstra kevyesti sen takia, että tässä on ollut pientä flunssan poikasta, että meillä ensin vauvalle tuli pieni flunssa ja sitten se tarttui muuhunkin tuossa jonkun aikaa, varmaan 5 päivää sitten. Ja nyt on ollut aika jännät paikat sen osalta, että ehtiikö se kunnolla mennä pois, mutta nyt näyttääkö tosi hyvältä, että olo alkaa olla ja ihan normaalia. Mulla oli tosi lievä pikku nuha flunssa, niin ei sen puolesta ole mitään hätää, eli kaikki konniksessa. Eli tällä videolla voisin käydä läpi vähän noita mun kisavarusteita ja kisaenergioita. Ja sitten mä tuossa Instan puolella kyselin jengiltä, että olisiko niillä jotain kysyttävää tälle videolle, niin sieltä tuli jonkun verran hyviä kysymyksiä, niin voisin niitä kanssa käydä läpi sitten vaikka lopuksi. Mutta jos aloitetaan vaikka varusteista, niin ihan tuolta alhaalta asti, tai alhaalta ylöspäin, niin jalkaan mulla menee Lorppenin polkujuoksusukat. Nämä on ollut tosi toimivat. Viime kaudella juoksin kisat näillä ja muun muassa Kullamannenilla satamailisella. Siellä oli oikeastaan koko 16,5 tuntia, niin jalat ja sukat märkänä eikä tullut yhtäkään rakkoa. Niin sukella oli varmasti iso merkitys siinä. Sitten VJ:n Lightspeed, jota ollaan kehitetty se melkein 1,5 vuotta nyt. Ja nyt on itse asiassa tullutkin jo myyntiin nämä kengät, missä on ollut kehittelyssä mukana. Ja olen tykännyt tosi paljon, ne lähtee jalkaan. Sitten Rabin Shortsit. Rabin polkujuoksu-teepaita. Nyt näyttää sää siltä, että siellä on ihan teepaita shortsikeli, että päivällä aurinko paistaa jotain 17 astetta ja yöllä tippuu jonnekin 10 asteeseen, eli pitäisi tarjota. Mutta sitten tietysti siellä on pakollisia varusteita, mitä pitää kantaa mukana, muun muassa lämmin pitkäheinen paita, minkä voisit heittää päälle, jos tulee semmoinen fiilis. Trikoot pitää kantaa mukana, eli Rabin juoksutrikoot. Vedenpitävä takki. Rabin takki, tosi kevyt. Vedenpitävät sadehousut, myös Rabin. Sitten hanskat. Eli pakollisvarusteissa on vedenpitävät lämpimät hanskat. Niin toi on vähän silleen, sitä ei hirveän tarkasti määritelty, että minkälaista pitää olla. Niin mä otan varmaan Rabin tämmöiset vähän paksummat hanskat. Nää ei ole vedenpitävät, mutta sitten otan siihen tämmöiset kuorihanskat sit päälle, mitkä voi laittaa. Niin sitten ne on lämpimät ja vedenpitävät. Sitten hattu pitää olla, lippis. Menee varmaan reppu alkuun ja sitten katsotaan, jos lauantaina paista aurinko ja laita päähän. Sitten pitää olla 2 lamppua, eli pitää olla tehokas lamppu, sitten on mun ykköslamppu, mikä menee päähän, ja sitten on varalamppu. Ja näihin pitää olla myöskin varapatterit mukana. Eli mulla on LED-lenserin Neo 9R, joka on tosi tehokas ja pitäisi akku riittää semmoisen 10 tuntia ainakin, niin riippuu vähän mitä valoteho käyttää, mutta sitä voi vähän vaihdella sitten sen maaston mukaan, että jos on tuollakin mennään vaikka kylien läpi jossain vaiheessa, niin ei välttämättä tarvitse sitä tehokkainta valoa sitten käyttää koko ajan. Ja sitten varalamppuna mulla on LED-lenserin Neo 1, tosi kevyt ja näppärä, ja jos nyt näyttää siltä, että tosta meinaa akku loppuun, niin sitten voi laittaa tämän päähän, ja tässäkin teho riittää kyllä tosi hyvin, vaikka ei niin tehokas olekaan. Sitten sauvat. Mulla lähtee lekin sauvat ja lekin käsipidikkeet, mihin sauvat saa kiinni. Ja sitten mä otan tämmöisen lekin vyön, missä on tämmöiset remmit täällä selässä, mihin ne saa sitten laitettua alamäkiin sauvat pois ja huoltoihin. Ja tässä on myös taskui, mihin sit voi laittaa lisää energiaa, jos tarvii lisäkapasiteettia. Sitten Rabin liivi. Eli mulla on Rabin 6-litrainen liivi,
millä on mennyt kyllä UTMB:n ja muita satamailisiin. Pitäisi hyvin riittää kyllä. Ja mahtuisi kyllä paljon enemmänkin kamaa tänne, mitä niin kuin otan, että ei sen puolesta ole ongelmaa. Täällä itse asiassa oli vielä buffi, joka taitaa olla pakollisvarusteissa. Ja oliko mulla muuta? No sitten tietysti puhelin, pipo. Muki. Sitten täällä on myös avaruuslakana, side, pilli, jotka on kaikki pakollisia varusteita. Ranteessa mulla on suunta vertical, mikä on ollut mun luottokello viime vuonna ja nyt tänä vuonna myöskin. Akku riittää helposti tälle noin 19 tunnin suoritukseen, riittäisi varmaan 50 tunninkin suoritukselle, mutta eli käytännössä kisassa mä katon kelloa, mä yleensä katon aikaa siitä, että milloin kannattaa syödä energiaa ja sitten mä katon matkaa, milloin suunnilleen tulee seuraava huoltopiste ja milloin, missä vaiheessa mä oon kisaa, kuinka paljon on jäljellä vielä maaliin. Ja jossain kisossa mä navigoin myös jonkun verran kellon mukaan, koska vaikka Kullamaan eli viime syksynä siellä oli aika heikot reittimerkinnät jossain kohtaa, niin käytin sitten kelloa aika paljon apuna siinä navigoinnissa, mutta täällä ainakin viime vuonna oli sen verran hyvät reittimerkinnät, niin ei tarvii navigointia käyttää. Mutta reitti on kuitenkin kellossa, että jos on tarvetta navigoinnille, niin sitten pystyy sitä hyödyntämään. Eli kaikki varusteet mä yritän aina valita sen mukaan, että ne oikeasti toimii. Ne kestää, ei tule mitään hiertymiä, eikä aiheuta mitään muutakaan niin kuin harmitusta siellä kisassa. Eli mä aina testaan tosi tarkasti ja huolella kaikki varusteet ensin treeneissä ennen kuin mä otan ne kisaan. Ja on niin kuin semmoinen luotto sit niihin varusteisiin siellä kisassa, että kaikki toimii hyvin. Totta kai niin kuin se paino on myös yksi asia, mihin kiinnitän huomioon, että mä en halua yhtään ylimääräistä painoa siellä kantaa mukana, mutta totta kai niin kuin, täälläkin on paljon pakollisia varusteita, mitä pitää kantaa mukana, niin myöskin pitää ottaa huomioon se, että tuolla vuorilla olosuhteet vaihtuu paljon ja voi vaikka niin kuin tulla tosi kylmät ja haastavat olosuhteet, niin silloin pitää olla myöskin lämmintä siellä mukana. Mutta aina semmoinen balanssi vähän sen painon ja sen mukaan, että mikä on järkevää kantaa. Ja vähän myös seuraillin niitä olosuhteita, että näyttääkö, että tulee joku myrsky tai tosi paljon sadetta tai muuta, niin sitten saatan valita sitten vähän niin kuin painavampaa ja vedenpitävämpää vielä ja lämpimämpää sitten mukaan. Mutta tällä kertaa nyt näillä aika kevyillä vaatetuksilla, koska olosuhteet näyttää aika hyvältä, niin aika normisettiin, mitä on viime vuodenkin kisossa mennyt. Eli sitten voidaan mennä energioihin. Mulla on nostia, mulla on ensisijainen energianlähde ja jolloksiin mä syön tosi paljon. Ne toimii mulla tosi hyvin ja niistä saa helposti nopeata energiaa. Jolloksissa tämmöisessä yhdessä paketissa on 40 gramman palloa. Tai käytännössä yhdessä pallossa on 10 grammaa hiilaria. Paljon löytyy eri makuja. Tässä on kola, salmiakki, sitruunajäätee, mansikkaa, muun muassa mitä tulee syötyä. Ja sitten sen lisäksi niin mulla on nostin korkea energistä urheilujuomaa, mitä voi sitten vähän oman maun ja fiiliksen mukaan niin laittaa joko vahvempaa tai laimeempaa juomaa. Eli tästä saa aika helposti paljon energiaa alas ja mustikkapuolukka on mun suosikki. Tyrniikin tulee jonkun verran juotua, mutta enemmän mustikkapuolukkaa. Eli mulla tulee tehtyä silleen, että mä otan aina huolloista, tai niissä huolloissa, missä mulla huoltaja saa huoltaa, niin mä otan niistä aina 2 valmista urkkajuomapulloa. Ja sit mä otan 1 tai 2 lötköä, missä on valmiiksi laitettu urkkajuomat pulloihin. Et sit voi niissä välihuolloissa, missä ei omaa huoltajaa saa olla, niin voi sitten laittaa pelkän veden sinne, niin saa sitten valmista urkkajuomaa siitä. Eli energioista sen verran, että mä yritän saada semmoisen noin 80 grammaa hiilaria per tunti vähintään. Eli se tarkoittaa sitä, että pitää syödä aika reilusti ja melkein jatkuvasti. Et mä yritän niinku
15 minuutin välein tai 20 minuutin välein vähintään, niin saada energiaa alas. Eli käytännössä nuo jollokset ja urkkajuoma on niin se pääasiallinen energian lähde, mutta sitten mulla on varsinkin sit loppukohden, kun mennään. No miksei jossain niin isommissa huolloissa alkupäässäkin, niin syön vähän kiinteämpää, eli jotain banaania tai vaaleet leipää, tai sitten siellä yleisessä huollossa on jotain niin kuin vaikka energiapatukoita tai tämmöisiä, mitä saatan sitten ottaa, jos tuntuu siltä, että tarvii vähän jotain kiinteämpää vatsan pohjalle. Ja oikeastaan täällä, niin mulla ei välttämättä ihan hirveästi ole vettä kannossa, ainakaan koko aikaa, että sitten niissä välihuolloissa, niin mä otan yleensä toisen pullon urkkajuomaa ja toisen pullon vettä. Et mulla on aina käytännössä litran tota nestettä, mitä mä otan aina huolloista, mutta niissä huolloissa, missä on oma huoltaja, niin mä otan käytännössä 2 pulloa urkkajuomaa. Mutta sitten niissä välihuolloissa, että siellä on suunnilleen niinku 15-20 kilsan välein huollot. Ja ne huollot, missä saa olla oma huoltaja, niin ne on suunnilleen 30-40 kilsaa. Et niissä väleissä on sitten aina semmoisia huoltoja, missä pitää käytännössä itse ottaa energiat ja täyttää pullot. Niin niissä mä otan sitten todennäköisesti toiseen pulloon vettä ja toiseen urkkajuomaan. Se litra per huoltoväli riittää mulle tosi hyvin. Että joskus jopa riittää vähemmänkin, varsinkin yöllä, jos on vain 10 astetta lämmintä ja aurinko ei paista, niin siinä voi puolikin litraa riittää joihinkin väleihin. Eli ei tarvii etsiä mitään puroja tai jokia tai muita, mistä voisi täydentää vettä, että ne huollot riittää mulle tosi hyvin. Sitten tietysti niin kuin joissain kisoissa voi olla silleen, että jos on tosi kuuma keli ja pitkät huoltovälit, niin kuin vaikka jossain Ylläksellä saattaa olla tai Karhunkierroksella jossain saattaa olla. Tai yleensä näissä Etelä-Euroopan kisoissa niin on aika tiuhaa noita huoltoja, niin ei ole sen puolesta ongelma. Eli tuossa Instan puolella tuli tähän videoon liittyen hyviä kysymyksiä, niin voisin niitä vähän käydä seuraavaksi läpi. Täällä on ensimmäisenä, että kisaa edeltävien päivien ja tuntien tankkaus kiinnostaa. Joo, mä yritän siis keskittyä pikkasen enemmän hiilareiden syömiseen, vähän enemmän mitä normaalisti, mutta silleen mä syön aika samoja juttuja, mitä ihan normaalistikin. Eli semmosia tuttuja ruokia, mitä mä tiedän, mitkä ei aiheuta vatsaan mitään erityisiä tuntemuksia, ja sulaa suht nopeasti. Ja mä myös katson vähän sitä kuidun määrää silleen, ettei ne ainakaan niinku syö vaikka jotain chian siemeniä hirveitä määriä tai muuta tosi kuitupitoisia ruokia, ettei niinku vatsassa olisi hirveätä turvotusta niinku sit kisan alussa. Ja pikkusen niinku rasvaa ja proteiiniä syön vähemmän ja sitten kompensoin sitä hiilihydraatilla. Mutta en tietystikään niinku mene mitenkään överiksen syömisen kanssa. Koitan vähän silleen tunnustella koko ajan sitä fiilistä. Eli oikeastaan ne 2 viimeistä päivää on ne, mitkä niinku vähän eroaa tuosta normaalista. Ja koitan just silleen kuulostella sitä fiilistä, ettei ainakaan ole niinku kova nälkä missään vaiheessa. Eli koitan niinku jatkuvasti saada niinku syödä hyviä aterioita säännöllisesti. Pitää sen niinku kropan hyvässä kunnossa koko ajan ja ravittuna. Sitten oikeastaan niinku se kisapäivä, niin se riippuu aina vähän sen mukaan, että monelta on startti. Täällä on 5 illalla. Eli mä syön normaalisti. Mä yleensä kisa-aamuna herään vähän semmoista pientä kisajännitystä, niin herään siinä joskus 5-6 aikaa yleensä viimeistään. Ja syön sitten, ehkä se isoin ateria on siinä heti aamiaisella. Eli syön paljon hedelmiä, jotain banaania tai aatelia yleensä, appelsiinia vastaavaa, mikä itse tykkään syödä. Ja sitten yleensä sitten lounaalla syön kans yleensä hedelmiä tai saatan joskus syödä kaurapuuroa, jos on vielä myöhemmin se startti, mutta täällä varmaan menen aika pitkällä hedelmillä ja ehkä pikkasen pähkinöitä. Mutta käytännössä se isommat tankkailut on tehty jo edeltävinä päivinä, eli siinä kisapäivänä ei mitään hirveän isoja aterioita, vaan aika semmoisia simppelejä ja nopeasti sulavia, suht maltillisen kokoisia aterioita, niin ei ole ainakaan niinku vatsa täynnä sitten startin aikaan. Mites nesteytys? Nesteytys on aika sama, että mä normaalistikin juon tosi paljon vettä ja pidän siitä nesteytyksestä jatkuvasti huolta.
Mut sitten niinku pikkusen enemmän kiinnitä siihen nesteen määrään huomioon sitten vielä sen niinku tankkailun aikana, koska hiilarit sitoo aina nestettä jonkun verran. Et sitten kun syödään kevennellään ja syödään vähän enemmän hiilareita, niin sitten pitää myöskin nestettä saada pikkusen enemmän, mutta ei mitenkään siinäkään överisti kannata sitä nestettä tankata, enkä niinku siihen kiinnitä mitenkään erityisen paljon huomioon. Eli normaalistikin juon tosi paljon ja sitten edeltävät päivät niin ihan pikkusen juon sitten enemmän, mutta ei mitään erityistä. Sitten täällä kysytään henkisestä valmistautumisesta. Voitko kertoa siitä vähän? Joo, ja kyllä mä aika paljon niin kuin käyn mielessä läpi sitä kisaa. Mm. Mä käyn sitä reittiä läpi, että minkälaista se on ja missä on ne ehkä haastavimmat kohdat ja minkälaisilla fiiliksillä saatan olla missäkin kohtaa. Ja sitten mä aika paljon käyn just sitä mielessä, että väkisinkin, varsinkin pitkillä ultrilla tulee niitä tosi haastavia kohtia, haastavia paikkoja, missä energiat on vähissä ja ei jaksaisi niin kuin juosta enää, niin koitan just sitä miettiä, että mitä niissä tilanteissa teen sitten, että minkälaisia strategioita siinä on hyvä käyttää. Ja yleensä just se on tärkeää, että pikkusen ehkä ottaa vauhtia alas, tankkailee pikkusen enemmän ja muistuttaa itselleen, että kyllä tämä niinku heikompi hetki menee jossain vaiheessa taas ohi ja sitten jossain vaiheessa se meneekin itsestään ja alkaa taas juoksurulla hyvin. Lähdet sä liikkeelle jotain etukäteen mietittyä vauhtia vai vaikuttaako siihen sit sun sijoitus tai millaista vauhtia muut juoksee? Kyllä siihen aina vaikuttaa. Vaikka mä yritän siihen, tai pyrin usein siihen, että menisin ihan sitä omaa vauhtia ja juoksin omaa juoksua, mutta kyllä niin kuin itse on sen verran kilpailuhenkinen, niin jossain määrin se sijoitus ja niin kuin muiden vauhti vaikuttaa siihen omaan suoritukseen. Mutta ehkä siinäkin on tässä viime vuosina koko ajan mennyt eteenpäin, että musta tuntuu, että ehkä Suomen kisoissa se on helpompaa juosta sitä omaa kisaa, koska aika usein on sitten siellä aika kärjessä ja ei ole hirveästi silleen niin kuin porukkaa siinä ympärillä, niin pystyy keskittymään siihen omaan tekemiseen. Varsinkin täällä niin kuin UTMB-sarjakisoissa ja varsinkin vielä UTMB:llä, niin kun kisailijoita on niin paljon siinä ympärillä, koko ajan joku ohittaa tai itse ohittaa jonkun, niin siinä helposti menee vähän sitten pääsekaisin sen kanssa ja saattaa lähteä liian aikaisin kisailemaan. Mutta kyllä niin kuin jonkun verran vaikuttaa, mutta kyllä niin kuin pikkuhiljaa alkaa oppimaan sen, että parhaan suorituksen yleensä saa silloin, kun keskittyy vaan siihen omaan tekemiseen. Ja ei varsinkaan sillä ensimmäisellä, jos on 100 mailin kisa kyseessä, niin ekat 100 kilsaa ei pitäisi hirveästi miettiä sitä kisatilannetta. Sitten se viimeisen 50 kilsaa voi olla semmoinen, että sitten voi niin kuin oikeasti kisailla. Mä teen oikeastaan joka kisaan semmoisen aika tarkankin aikataulun eri huoltoväleille. Eli se on yleensä niin kuin aika suunnilleen 5 minuutin tarkkuudella, mitä mä teen sen aikataulun. Ja se on aika hyvä semmoinen mittari sitten, mitä voi, se on enemmänkin huoltajalle, mutta on se myös itselle sitten, että jos näyttää siltä, että on vaikka 1,5 tuntia etuajassa, niin kyllä siinä sitten voi alkaa vähän miettiä, että pitäisikö vähän himmailla tai muuta. Et mä oon niin kuin laatinut sen aikataulun aina vähän sen mukaan, että mä oon vertailu aikaisempien vuosien juoksijoiden väliaikoja ja sitä kautta sitten tehnyt sen. Ja nyt täällä on aika helppo, kun mä olin viime vuonna täällä juokseen, niin sen mukaan sitten laadin sen aikataulun. Viimeisenä täällä kysytään, että miten sä ehkäiset rakkoja? Joo, rakkoja. Mulla oli itse asiassa viime vuonna täällä rakkoja ja mulla ei hirveän usein niitä ole kisoissa, mutta se oli vähän semmoinen mysteeri viime vuonna, että mulla oli uudet sukat, uudet kengät ja sitten sato vielä tosi paljon, että oli jalat aika märkänä siinä kisassa, niin siinä oli ehkä semmoinen kombo, mistä se johtui, mutta niin kuin kisaviikolla yleensä rasvailen jalkoja jonkun verran, ainakin pyrin siihen, että saisi niin kuin viimeiset 5 päivää niin kuin joka ilta vähän rasvattua niitä jalkoja, että ei ole ainakaan niin kuin superkuivat jalat startatessa.
Mutta oikeastaan muuten mä en niinku kiinnitä siihen huomioon. Eli mä luotan siihen, että sillä treenillä, kun on juossut pitkiä lenkkiä, vaikka jalat märkänä, niin jonkun verran siihen jalan iho tottuu ja sitten myöskin sukat ja kengät vaikuttaa siihen. Niin mulla on nyt aika hyvä luotto, että näillä konsteilla niin pysytään tai vältetään ainakin isommat rakot. Siinä oli oikeastaan kaikki oleellisimmat kysymykset ja jutut tällä kertaa. Nyt mä lähden tästä syömään vähän bataattia ja tofua ja tankkailemaan ja lepäilemään kisaa. Ja huomenna käydään hakemaan numerolappu tuolta Umagista ja käyn ehkä pikkulenkillä siinä kanssa. Ja sitten muuten tankkaillaan, lepäillään ja yli huomenna sitten startti viideltä. Laita peukku, jos haluat nähdä lisää näitä videoita ja muista tilata myös tää mun kanava, niin sulle tulee aina ilmoitus, kun tulee uutta videoa, niin ei muuta kuin nähdään taas seuraavalla.